mielestäni vie peittoa. Et aamua pitkään nukkuvaa. Et kesääni vie, et eväitä. Et polkua rantaan jatkuvaa. Kuuletko siellä jo sataa? Kuusten rivi on musta. Älä luule, että tykkään susta. Kukaan suutele sinut hengiltä. Suutelen sinulta ilman. Lasken tummaan maahan, lepää rauhassa. En muista sinua enää. Untani vie, et haaveita, mitä en kerro kellekään. Et miestäni vie, et peittoa, et aamua pitkään nukkuvaa. Olé!